Kovirchin tries to get it up the boards. Evander Kane can't keep it in, and Belarus is out to center ice. Pavlovic lost it to Kane. Kane getting in there, centers it, and they score! Jordan Eberle opens the tournament for Canada, and it's 1-0. Exactly the start there is. There's Pietrangelo. The defenseman up in the play against Denisov. Denisov, who's being leaned on there by Tavares. He comes away with the puck. Here he is again, down low. Skinner scores! A beauty! Jeff Skinner tucks it upstairs to make it 2-1 Canada. Well, you want to create offensive team, you win a battle on the board, you take the puck to the body check himself, but this is Nikolai Stasenko up the boards and inside the Canadian blue line for Pietrangelo. From King City, Ontario, here's Tavares. He winds, pulls it back, shoots, scores! John Tavares picks the top corner from a sharp angle, and it's 3-1 Canada. Round in the playoffs for the Buffalo Sabres. Tavares up front with Spezza and Eberle, who has one of the goals for Canada. There's Phaneuf off the crossbar, and they score. On the rebound, Jordan Eberle tucks it home. What a blast by Phaneuf. This is the Dion Phaneuf that we saw early in his career in Calgary, where he could score from the blue. Oh, first goal for Canada. Now, as you saw, that and Canada once again is coming out of its zone. See what it can get. Ooh, good wrist shot, right on. Bad rebound. Goal, Canada. Who's sitting in front of the net? Skinner. Goal. There we have the third Canadian. And that's a goal for Canada. That puck again is sitting out, and we have the 5th Canadian goal. Everybody setting up, looking for that good shot. Here it comes. And it's a goal! Burns, number 8. Look at that! Nice! Ja nyt jo vauhdissa Skinner vastaan Landry. Ja niin varma maali kuin olla ja voi. Tämä mies ei erehdy. Sen tyylinen ja hautomaan tuota kiekkoa. Clutterbuck. Zajac, hyvä syöttö. Zajac lähes yksin läpi ja 9-1. Travis Zajac vie Kanadan maalin päähän 2 numeroisista lukuista. Checking closely, Medushin. Now it's the Swiss who need a shift and a breath. They don't have any time, no time again. Evander Kane. And this is a score. And this is a score. Too long have the Swiss been defending without any chance to go to the shift. That's the equalizer. Or they take. What a shot. From the straight from the shin pad to the neutral zone. Sideways. What a score! What a score! You put the puck there and something will happen. Oh yes, something happened. Swiss defender with Croatian origins. Born in Split, and like Lucas Biza from Sardinia. Moved very young, and that's the opportunity and the score. That's the opportunity and the score. It really seemed that there was puck is stopped. You see, you don't see big body hits. You don't want to get out the skate and the play too long.
nicely down and in. Lucas Pisa goes down, stops the first puck, but the second effort is not enough. So Canada's Knicks a 3-2 OT win. Aikaan mies ylivoiman turvin. Eberle tuo kiekon alueelle. Kane maalin takana, Conklin puuttuu peliin. Toisin kuin virkaveli Reimer useaan otteeseen. Burns laukoo maalin. Kaatuessaan sutii kiekon lopulta ohi Conklinin. Ja näin Kanada on tasoittanut tämän ottelun 1-1. Tuo kiekon alueelle. Ylivoimaa jäljellä parikymmentä sekuntia. Hyvä jättö sinne toiseen aaltoon. Sieltä Skinner laukoo Conklin. Jälleen kiekon edessä. Tavares. Pelaa kiekko lopulta viivalle. Pietrangelo tanssii vastaan Shannonia. Laukaus luistimista kulmaukseen. Graniani. 3 kanadalaista maalin edessä ja maalin kulmalta. Tavares ilmasta kiekko ja lopulta laskeutuu maaliin. Kanada tasoittaa 2-2 ylivoiman viime hetkillä. Ja tämä maali se kyllä roikkuu ilmassa. Sama eteenpäin lähes 1,5 minuuttia ja sen jälkeen on 5-4 luvassa, kun Spezza laukoo Kanadan johtoon. Ylivoimalla 4-3 vastaan. Spezza ei pahemmin aikaile tämän kanssa. Ja näin on Kanada siirtynyt tässä kamppailussa johtoon. Kanadan ensimmäinen laukoja. Eberle harhautus ja jään viileä nosto. Kiekko maalin kattoon. USA johtaa ensimmäisten laukojen. Kanada johtaa lisäpistettä Kanadalle. Jos Nash tekee, peli on siinä. Nash vastaan Conklin ja Nash hän tekee. Kanada voittaa tämän kamppailun rankkareiden jälkeen maalein 4-3 ja ottaa 2 pistettä. 2 lisäpistettä tähän välisarjaan. Vi kommer helt sikkert att få det uansett. Ja, det är så langt offensivt den sterkeste delen av vårt spill. Effektiviteten i overgangene. Ja, det der er Ja, så skal Kanada finspille den pucken inn, og så må vi klarere, og det klarer vi ikke. Vi klarer ikke det. Vi har full kontroll over den pucken der. Jeg burde ha klarert den for lenge siden, men det er litt for dårlig kommunikasjon. Jason Spezza, mange millionæren Jason Spezza, storstjernen, får satt. Ja, Skrøder forsiktig der. Nå kommer Kanada, 2 mot 2, og se Tavares. Ja, det er scoring. Ai. Sklir midt imellom våre bekker, er en fantastisk ishockeyspiller denne Tavares, og når han får den muligheten der, så det var nære. Skrøder hiver seg inn, det er så nære. Det var sånn han skåret mot Sveits, kastet seg mot en puck som lå på linja, og så er det scoring. Ai. Det var James Neal, akkurat i en god periode for Norge. Et rapt håndleddskudd som Haugen ikke ser, og den er han kanskje... Aloitteen jalkoihin. Spezza. Neal on lähestulkoon yksin läpi ja laukoo maalin. Kanada 1-0, kun reilu minuutti pelattu. Erik Ersberg antautuu maalillaan ja Neal, joka... Ja Fernholm syötön katkoon ja kiekko keskialueelle. 10 sekunnin päästä Louis Eriksson vapautuu boksista. Skinner ei saa syöttöä haltuunsa. Kulmasta se löytyy se kiekko, Skinner pääsee vetopaikkaan, Ersbergi ei liimaa kiekkoa, päästää sen jalkojen välistä. Protestoi vahvasti tätä maalia. Nimenomaan päätuomareista Pietsasekille. Mutta Kanadalta ei taida mikään tätä maalia viedä. Rumbladi joutuu Nashin pihteihin. Neal onkimaan, Spezza kuin patsana vieressä Nealille, pelataan paikkaa etukulmasta. Välitön laukaus, totta kai kun kanadalainen on, mutta Burns viivalla pitää kiekon elossa, pelin elossa, Faneuf. Lakaisu viivalta. Neal. Eriksson. Burnsin laukaus uppoaa maaliin! Osuuko Nash kiekko vai meneekö suoraan Ersbergille?
Tässäkä on tämän ottelun voittomaali. 7,5 minuuttia kolmatta erää pelaamatta, kun viivalta tapahtuu. Такой встречный хоккей, потому что мы видим, да, атаки есть, но как бы мы не раз говорили, не так эффективно мы действуем. Вот момент хороший Кулемина. Вот что я говорил. И 1-1. Убегает Джейсон Спеца и открывает счет голам в этом матче. Не смог ничего поделать с ним Константин Барулин, но это выход 1-1. И спрос вратаря здесь не в первую очередь.